Settiä 8 Vantaa. Avoinna keskiviikko, perjantai ja lauantai 22-04. Elpapper i skick här på företaget och allting. Så det är sånt. Så ni har liksom total koll så att säga på produktionen? Kölen, det är ju sådana här... Mä tsemppa in nämä. Tää on vähän niinku Sex and the Cityssä. Samantha pyrki miesten pukukoppeihin aina kaikissa urheilumatsissa, mutta täällä ei nyt ketään pelaajia suihkussa. On harmi. Mutta hiki haisee, niinku pitääkin. Osanen. Eli mietitäänkö, että kenties mistä ruoka tulee? Toisin pystyy myös tilaamaan tekstiviestillä. Joo, tää on tää perinteinen uunipannullinen tai uuni. Toi on apua.